Sion seurakunnan heijastin lähetys tulee joka maanantai-aamu tähän samaan aikaan klo 9. Olet tervetullut tämän päivän lähetykseen. Heijastin lähetys on ainut suomenkielinen televisiolähetys tällä alueella. Meillä on ilo ja etuoikeus joka maanantai-aamu tervehtiä teitä suomen kielellä tämän lähetyksen kautta ja Jumalan sanalla. Kiitos, että olet aukaissut televisiosi. Olet sydämellisesti tervetullut tämän päivän heijastin lähetykseen. Hyvää huomenta ja tervetuloa heijastin lähetyksen pariin jälleen tänä aamuna. Mahtaako teidän pihassa olla lehtiä? Täällä on jonkun verran. Ja on nyt se aika vuodesta, ennen kuin lumi tulee, niin haravoida ne kaikki pois ja panna pussin ja lähettää muualle. Tässä isossa pihassa on aika paljon tekemistä. Kaikki lehdet, mitä tässä nyt on, niin ne on kaikki kuolleet. Ei ole enää niissä elämää. Niiden elämä alkoi keväällä ja loppui nyt syksyllä. Talvi on tullut. Pienessä muodossa ihmisen elämä samanlainen. Kevät viheriöitsee, pienestä nupusta alkaa lehti ja sitten kasvaa ja on kesän helteessä. Antaa varjoa maalle. Sitten eräänä päivänä syksyn tullessa tipahtaa ja pian, jos näitä ei kerätä pois, niin ne on lumipeiton alla. Samalla lailla niin kuin ihmisen ruumis, se menee hautaan maan alle. Ainut asia, mikä on eroa ihmisen ja lehtien kanssa, on, että näillä ei ole sielu eikä henkeä. Ihmisellä on. Tämä meidän ulkonainen maallinen ruumis, se hajotetaan. Se lahoaa maahan, niin kuin nämä lehdet. Mutta ihan kaikkinen sielu, jonka Jumala on asettanut ihmiseen, elää iankaikkisesti. Taivasten valtakunta on todellisuus. Me olemme sinne menossa, kun tämä aika loppuu. Tämä meillä on tämä aika täällä nyt, kun elämme, valmistautua ikuisuutta varten. Se on tämän meidän heijastin lähetyksen yksi suuri tarkoitus, viedä tätä sanomaa suomalaisille, valmistautua iankaikkista elämää varten. Kiitos jälleen tänä aamuna, kun olet mukana tässä. Saanko Jumala siunata nämä laulut ja puheet, joita me katsomme ja kuuntelemme tänään. Minä jatkan tätä haravointia, lehdet kasaan ja pois. Thank you.
Mä muukalainen olen täällä maassa murheiden. On kotimaani tuolla yllä tähtäin pilvien. Mä sinne olen matkalla, ei vielä kotiin näy. On taivaskin niin tähdetön ja myrsky tuuli käy. On yksin heikko lankean ja uuvun kesken tien. Siis kätes Jeesus voimakas anna. Kun nostan katseen ylöspäin, on siellä ristin puu. Ja sieltä katso, ihmeellinen valo heijastuu. Ei enää matka raskasta, jo kotiportin nään. Saan uutta voimaa ylhäältä, voin jatkaa eteenpäin. On kaita polku rakas, niin se onhan kotitie. Siis käsi Jeesus kädessäs kuljen. Pian päivä koittaa ihmeinen ja muukalainen maan. Saa vaihtaa matkasauansa jo kruunun ihanaan. Oi helmiportti auki on, mä kotia jo saan. Ei enää matkan vaivoja, ei tappioitakaan. On voittajana perillä, armosta Jumalan. Siis kiitos Jeesus avustas tiellä. Koskaan löytää voinut rauhaa sun. Oot vaeltajan lohtu elon tiellä.
olla maassa ihan uuden. On riemu autuus aavistamaton, kun siellä kerran laulan laulun uuden. Sun ristin kuulos laulun aihe on, sun oma solla elämä on mulle, sun oma solla onneni on ain. Mun pelastit nyt kaiken annan sulle, kun sydän veres ootin puolestain. Nyt kaiken annan sulle, kun sydän veres vuoti Jeesus.
sen puhdistaa. Risti syntisi sovittaa, vaivoi juurelle Golgataan. Voiman tunnet sä taivahan, tule lähteelle elämään. Rauhan sieluusi silloin saat, oma Herran olen. Miksi mitään pelkäisin, kanssani hän kulkee. Kerran vie mun kotiin, kirkkaana jo hohtaa. Määränpää tuo ikuinen, pelastukseen johtaa. Ristin veri Jeesukseen. Sen puhdistaa, risti syntisi sovittaa, vaivoi juurelle Golgataan. Voiman tunnet sä taivahan, tule lähteelle elämään, rauhan sieluusi silloin saa. Mä kerran päivän laskiessa meren rantaan sain, ja kuulin kuinka siniallat laulai. Mut kaiho täytti rintani ja tuskaa tunsin vain, mua monet raskaat ajatukset painoi. Niin mua monet raskaat ajatukset painoi. Ja silloin sävel kaukainen ihanasti soi, ja enkeläänten kuiskaavan mä kuulin. Oi autua se kulkija, ken kotiin mutta voi, on kirkkauden maassa riemu suuri. Mut siinä kun mä kuuntelin ja synkkyys peitti maan, ja kukkasetkin maata kohden taipui, mä mietin ilman Kristusta on ihmiselo vaan, kuin kukkaset mi kuolon unen vaipui, niin kuin kukkaset mi kuolon unen vaipui. Ja silloin sävel kaukainen ihanasti soi, ja enkeläänten kuiskaavan mä kuulin. Oi autua se kulkija, ken kotiin mutta voi, on kirkkauden maassa riemu suuri. Siellä nähdä saa loppumat.
Sanaton armo Herran kantaa minut kotiin kerran, vapahtajan siellä nähdä saan. Kun syksyn kylmät tuulet puhaltaa, niin kukka preerian käy nukkumaan, ei kuolemalla valtaa kuitenkaan, vaan siemen kevättä taas odottaa, kuin kukkaselle syli erämaan, on mulle arvo suuri Jumala. Herran antaa minut kotiin kerran, vapahtajan siellä nähdä saan. Loppumaton armo Herran antaa minut kotiin kerran, vapahtajan siellä nähdä saan. Säteet roudan sulattaa, saa hennon taimen jälleen kukkimaan. Se elämästä mulle todistaa, niin Herran luona mua odottaa. Voi kukkaselle syli erämaa. Auttaa, kun on tämmöinen kunnollinen iso harava. Siinä saa paljon koottua aina kerralla. Tämä työ käy paljon helpommaksi näin. Kiitos, että olit mukana tässä ohjelmassa. Tavataan jälleen ensi viikolla. Näkemiin ja kuulemiin. Sudburyn Sion seurakunta on yksi Pentecostal Assemblies of Canadan seurakuntia. Osoitteemme on 1843 Paris Street Sudburyn eteläosassa lähellä 4 Corner risteystä. Tilaisuudet ovat sunnuntaisin kello 10 suomeksi ja 11.30 englanniksi. Torstaisin on raamattu tunti kello 19 ja ennen sitä lasten kerho alkaen 18.45. Olet aina tervetullut hengellisiin tilaisuuksiin kirkossamme. Heijastin lähetyksen lisäksi voit myös kuulla hyvää sanomaa Jeesuksesta suomen kielellä radiosta joka lauantai aamu kello 8.30 asemalta 95.5 FM. Ja joka päivä voit kuulla puhelinhartauden numerosta 522-5540. Minä olen pastori Paavo Korpela. Näkemiin ja kuulemiin.